kuinka paljon sä oot saanut skorea siinä pelissä? Tai niitä palloja? Se oli joku semmonen 2050. Okei, mä oon saanut 4 tonnia. Oh. Mennään. Okei, mä olin just kysyä itsekin samaa. Okei, Mennään siellä. Mulla on jo täällä on jotain isoja appelsiineja. Mitä sulla on? Voi jumala. Hei, kuinka paljon sulla on skorea mitä? Ei tässä nyt näy, kun mä pelaan ilman niitä. Mulla on 42 vasta. Hei, mun pyörä! Mitä hitto? Olipa tyhmä kun kössi pyörää, niin tai varasti. Mennäänkö Jyllillä hakee vähän syötävää? Tai mennään kauppaan. Joo. Mihin kauppaan? K-markettiin. Selvä. Juu. Mennään. Joo.